Tervehdys! Meillä oli tänään tuo Cincinon mahtava koulutus tänään Sokoksen pressassa, auditoriossa. Se oli noin 350 ihmistä paikalla ja se oli ihan mielettömän hieno tilaisuus. Ja sitten tänään itse on ollut tuolla Talin keilahallilla keilailemassa ja samalla kuulostellut siitä, että miten me Sirje Kullan kanssa tullaan tekemään tätä Cincinon liiketoimintaa ja mitä me halutaan ihmisille kertoa. Tämän videon otsakkeeksi itse asiassa tulee töitä tarjolla. Eli tavallaan me halutaan tämän videon kautta kertoa ensinnäkin, minkälaisille ihmisille me halutaan tarjota työtä. Ja samalla me kerrotaan, että tavallaan minkälaisen avun ja tuen ja kokonaisuuden he tulee elämäänsä saamaan. Ja kun mä tuossa mietin, että mikä on tavallaan se lähtökohta, että ihmiset voi tunnistaa itsensä siitä, että ketä me halutaan meidän Cincinon-tiimiin tekemään asioita yhdessä meidän kanssa, niin mä haluan, että sä vilpittömästi mietit itteesi ja mietit sitä, että mitä sä itse oot ihmisenä. Se näkökyky, mikä meillä on, niin lähtökohta siihen, että me voidaan tarjota sulle töitä, että me voidaan tukea sua ja voidaan auttaa, että sinunkin unelmista tulee totta, niin on tiettyjä asioita. Ja me tullaan juttelemaan sun kanssa, me tullaan katsomaan, mitä sä oot ihmisenä ja me tullaan testaamaan se, että mitä sä oot ihmisenä, mitä tekoa sä oot, mikä on sun sydämen asenne, että voidaanko me tarjota sulle töitä ja ottaa sut mukaan tähän meidän Cincinon-tiimiin. Yksi asia, mikä on tosi tärkeä lähtökohta on tavallaan se, että sulla on semmoinen sydämen asenne, että sä suot tavallaan muille ihmisille menestymisen, onnistumisen ja sä suot muille ihmisille sen, että he voi olla tavalla tai toisella parempia kuin sinä itse. Me ollaan nähty monenlaisia ihmisiä monenlaisissa tasoissa, yritysmaailmaa, verkostomarkkinointia. Ja tavallaan heti, jos ihmisessä on semmoinen piirre, että älä mene mun ohitte, se tekee sen, että se ihminen on saman tien itse vanginvartija ja se tarkoin varjelee, että kukaan ei mene hänen ohitse eikä tavallaan kukaan menesty ja onnistu paremmin kuin hän on onnistunut. Mutta siihen saakka saa kyllä päästä, mutta sen yli ei mennä. Toisin sanoen tämmöiseltä asenteelta me vedetään itse matto jalkojen alta. Toisin sanoen ne ihmiset, joita me palkataan meidän tiimiin, tekee yhteistyötä meidän kanssa. Yksi tärkeä asia on se, että sä suot, että tavallaan kuka tahansa, joka lähtee sun kanssa tekemään yhteistyötä, lähtee tekemään sun kanssa töitä, hän voi menestyä nopeammin, paremmin ja sitä kautta mennä sun ohitse. Koska se, mikä tässä Cincinon verkostomarkkinoinnissa on hienoa, se ei itse asiassa pätkän vertaa haittaa, että hän menee sun ohitse sen jälkeen, kun sä oot hänestä tehnyt partnerin, koska sä myös itse saat siitä royaltit ja sitä kautta te olette tekemässä kuitenkin asioita yhdessä. Mutta tavallaan kyse on siitä, että se mikä asenne meillä on, se myös määrittelee aika paljon siitä, että mikä tulee olemaan mahdollista. Eli tämä oli yksi tärkeä asia. Jatketaan matkaa eteenpäin. Mulla itsellä on, kun mä oon Tampereelta lähtöisin, mulla on semmonen kuin Arne Pajunen ollut mun keilavalmentaja ja hän on tällä hetkellä reilusti yli 80-vuotias. Hän edelleen syö kaurapuuroa, hän vetää aamujumpan, hän pyöräilee keilahallille ja edelleen hänellä on elämän ilo, edelleen hän haluaa oppia uusia asioita. Toisin sanoen yksi ominaisuus, jota me toivotaan, että me nähdään myös sinussa on se, että sä haluat oppia. Sä haluat innostua, sä haluat sitoutua. Ja itse asiassa tästä Cincinon liiketoiminnasta, niin me halutaan tähän semmoisia ihmisiä,
jotka näkee, että tässä tuoteperheessä on jotain ainutlaatuista, että kun hän itse maistelee kahvilaatuja erilaisia, hän löytää sieltä semmoisen kahvilaadun, josta hän itse tykkää, jota hän voi itse niin suositella. Hän löytää noista laitteista semmoinen, mikä on hänelle fiksu, toimiva, mikä tavallaan tekee sellaisia asioita, mitä hän on itse asiassa haaveillut, että se tekee. Ja samoin tavallaan meistä ihmisenä, että tavallaan se mihin tiimiin hän tulee, mitä me ollaan ihmisenä, mitä meidän ylälinja on. Hän voi niin sanoa, että hei, nämä kaikki ihmiset, nämä on fiksuja, mä voin pyytää kenen tahansa ystävän luokse nämä jokaisen näistä ihmisistä ja mä voin olla niin kuin tyytyväinen siitä, mitä he on ihmisenä, mitä he tulee sanoa ja mikä on heidän tapa toimia. Tämä itse asiassa on niin kuin tosi tärkeää silloin, kun me lähdetään tekemään niin kuin asioita, että me tavallaan uskotaan asioihin. Ja sen takia me halutaan nähdä aikaa ja vaivaa sun kanssa ja me halutaan, että sä laitat itsesi likoon ja tavallaan me jutellaan asioista niin kuin suoraan ja rehellisesti. Että tavallaan me nähdään yhdessä, kartoitetaan, että onko sulla mahdollisuutta pärjätä tässä, haluatko sä laittaa itsesi likoon, lähdekö sä oikealla asenteella tekemään asioita. Että tavallaan se, miten me nähdään, että asioita tehdään niin kuin puhtaasti, sulla on tavallaan ihmisenä siihen niin kuin mahdollisuuksia, että sä tavallaan jatkat sitä hyvää asennetta, millä me ollaan lähdetty tekemään, että tavallaan se tiimi, mitä me ollaan niin kuin rakentamassa, että kaikki, jotka meidän jälkeen tulee tekemään asioita, niin niissä kaikissa on tietty yhtäläisyys, ja se yhtäläisyys on se, että jokainen toivoo, että muutkin ihmiset menestyy, jokainen niistä haluaa itse kasvaa ja innostua, jokainen niistä haluaa tavallaan niin kuin tulla sinuiksi itsensä kanssa, niin että jokainen löytää sen luovan tavan tehdä tätä asiaa. Tässä on paljon mahdollisuuksia tehdä omalla niin kuin tavalla, omalla tyylillä asioita. Ja yksi tosi tärkeä asia on se, että normaalisti kun mietitään, että sä menet johonkin niin kuin työelämään, niin sulle laitetaan, sä oot tehnyt hakemuksen, sä pääset sisälle, sä lähdet tekemään, opiskelemaan sitä duunia. Niin tietyllä tavalla sut laitetaan keskimäärin aina tavalla tai toisella jonkinlaiseen niin kuin vankilaan. Että tavallaan tässä on tuote, opiskelet tämän, myyt tätä, viet eteenpäin ja sitten pidetään myynnin kurssit, tuotekurssit ja näin. Mutta se mikä tässä Cinzina verkostomarkkinointikonseptissa on aivan erilainen on tavallaan se, että lähtökohta on se, että se ihminen kun se on yli 18-vuotias, niin tavallaan tärkeämpää on se, että se ihminen on rehellinen itselleensä, sillä on oikea asenne. Se tavallaan ei sinällään, sen ei tarvitse myydä yhtään mitään, vaan tavallaan kun se itse uskoo tuotteisiin, se on kokeillut tuotteita, se on löytänyt asioita, mitä hän vilpittömästi haluaa muille ihmisille suositella. Se on nähnyt tässä konseptissa sellaisia ihmisiä, jotka niin sanotusti on tietyllä tavalla hänen idoleitaan. Ne on ihmisiä, jotka toimii oikealla moraalilla, oikealla asenteella ja tavallaan hän voi niin kuin koska tahansa pyytää ystäviä näiden ihmisen luokse ja sanoa, että hei, et kuunnelkaa mitä näillä on niin kuin sanottavaa. Ja tavallaan tämä on se, minkä tulee mennä eteenpäin. Ja silläpä, kun otsikkona on se, että töitä tarjolla myös sinulle, niin tavallaan se, että tämä on niin kuin erilainen niin kuin lähtökohta. Kun sä menet niin kuin tavallisiin maallisiin töihin, niin tavallaan sä menet sinne muottiin, sä menet sinne vankilaan tekemään asioita, mutta nyt onkin toistepäin. Nyt lähdetäänkin siitä, että tavallaan me keskitytään siihen, että sä löydät itses. Sä tuut sinut itses kanssa, sä löydät sen, missä on sun vahvuudet, missä on sun heikkoudet, mikä on se sun luova tapa tehdä tätä asiaa, missä on tavallaan semmoisia niinku heikkouksia, mistä sä niinku itse toivot, että niistä tulisi vahvuuksia. Koska jos otetaan semmoinen golfin maailman huippu kuin Tiger Woods, niin yksi hieno tavallaan niin kuin ajatus, mikä hänellä on, niin on tavallaan se, että hän näkee paljon aikaa ja vaivaa siihen, että heikkouksista tulee vahvuuksia. Ja tässä tapauksessa mä tarkoitan niin kuin sitä, että tavallaan jos sulla esimerkiksi ihmisenä on niin kuin arkuuksia kohdata uusia ihmisiä, jutella ihmisten kanssa missä tahansa paikassa, niin me voidaan yhdessä lähteä
hakemaan asioita, miten sä tavallaan voit uskoa tähän tuotepakettiin, näihin ihmisiin, jotka tätä tekee, tähän kokonaisuuteen niin paljon, että itse asiassa sä tajuat, että sä annatkin vaan hyvän kiertää. Se, mikä on tehnyt sun elämässä hyviä asioita, se, mistä sä oot niinku kiitollinen, se, minkä sä oot nähnyt, että se toimii, niin sä pääset niinku sille tasolle, että tavallaan sä oot antamassakin ihmisille jotain hyvää. Tavallaan silloin me ei ollakaan enää niinku myymässä itse asiassa yhtään mitään, vaan me ollaan viemässä jotain hyvää sanomaa ihmisten luokse, että hei, tässä on hieno kokonaisuus, tässä on hienoja ihmisiä, tässä on mielettömän reilu palkkiojärjestelmä, se on ihan sama missä vaiheessa sä lähdet mukaan, kunhan sä teet oikeita asioita, kun sulla on oikeat ihmiset tsemppaamassa sua, niin sulla on mahdollisuus päästä ihan mihin tahansa, kun me keskitytään oikeisiin asioihin. Mutta tavallaan niin toi, mikä oli tässä videossa ensimmäinen asia, oli tavallaan se, että oikeasti sulla pitää olla se asenne, että ketä tahansa hyviä ihmisiä, kun saatat mukaan, niin he voi menestyä paremmin, he voi onnistua paremmin ja he voi tietyllä tavalla mennä sun ohi. Koska se, mikä tässä on hauskaa, on se, että silloin kun me otetaan tähän mukaan ihmisiä, jotka on mielellään vähän parempia tai tietyllä tavalla paremmalla tasolla, missä me itse ollaan, niin me saadaankin tähän tavallaan semmoisia hienoja ihmisiä niin kuin mukaan, jotka itse asiassa saa rikkaus tähän toimintaan, jotka niin sanotusti auttaa meitäkin eteenpäin, että tavallaan ne ominaisuudet ja ne vahvuudet, mitkä niissä ihmisissä on, niin kun me heidän kanssaan niin kun yhdessä toimitaan, niin seura tekee kaltaisekseen. Meistäkin alkaa niin kun löytyy niitä samoja puolia ja tavallaan meidän niin sanotusti heikkouksista alkaa kääntyä ja tuleekin vahvuuksia. Jos mietitään esimerkiksi sitä, että mitä mä ja Sirja ollaan nuorempana oltu, niin tavallaan se, että me esimerkiksi joku julkiset niin puheenvuorot, esiintymiset, tämmöiset jutut, niistä ei tullut yhtään mitään, mutta tänä päivänä ne menee helposti, ne menee rennosti, ne menee ihan niin kuin flowssa. Ja ihan samalla lailla mä oon itse ajatellut joskus nuorempana, mä en ollut käynyt mitään myynnin koulutuksia. Ja mä vaan ihailin silloin, kun mä olin ekassa työpaikassa, mä olin varastopäällikkönä, mä ihailin kavereita, jotka teki niinku myyntitöitä. Mä ajattelin, että vau, ne on ihan huippukavereita, ne on ollut hyvät liiksaat ja tyylikkäät vaatteet. Et tossa olisi ehkä jotain semmoista, mitä mä itse haluaisin elämään. Ja sitten jossain vaiheessa mä aloin hakeutua myyntitöihin, mä itse kouluttauduin myyntipuolelle ja mä oon elämälle kiitollinen siitä, että mä oon päässyt semmoiseen hyvään seuraan, missä mä oon saanut hyvää myynnin valmennusta, hyviä esimerkkejä. Ja tavallaan niin kuin musta on itse tullut niin kuin siinä vaiheessa, kun mä löysin sen oman tavan, missä mä oon vahva niin kuin myyjänä, mikä on mun tapa kohdata ihmisiä, miten mä tavallaan käytän siitä niin kuin vahvuutta ja sitä luovuutta, niin tavallaan mä huomasinkin, että musta itsestä tuli niin sanotusti huippumyyjä ja niissä tiimeissä, missä mä olin, niin tavallaan mä pärjäsin hyvin ja tavallaan mulla oli kivoja kokemuksia. Esimerkiksi, että mä oon hakenut tiettyyn niin kuin firmaan, mä hain myyntineuvottelijan paikalle, mä kävin Mercurin testit ja Mercury valitsi mut myyntipäälliköksi ilman, että mä olin sitä paikkaa hakenut. Mä olin siinä pätevä siinä myyntipäällikön työssä. Mä osasin omalla esimerkillä tsempata sitä tiimiä. Mä tein itse hyvää myyntityötä ja tavallaan samalla osasin rohkaista muita. Ja tämän mä haluan kertoa niin kuin sulle sitä varten, että mä olisin itse toivonut silloin joskus niin kuin parikymppisenä nuorena miehenä, että joku olisi mulle tullut kertoon, että ei tämä elämä tietyllä tavalla toimi niin, että me tavallaan käydään kaiken maailman niin kuin tutkintoja ja asioita, että kokeillaan, että olisiko toi mun juttu ja olisiko toi mun juttu, vaan se, että enemmänkin keskitytään siihen, että me ollaankin sinut itsemme kanssa, me halutaan kasvaa, me tavallaan suostutaan elinikäiseen oppimiseen, mutta me suostutaan myös siihen, että me saadaan innostua ja me saadaan nauttia siitä, että mä itse pääsen ihmisenä eteenpäin, mä saan onnistumisen iloa, mä
huomaan, että tavallaan asioita, jotka oli aikaisemmin mun heikkouksia, niistä tuli vahvuuksia. Mutta se, missä me jokainen saadaan olla niinku tarkkana, niin se ei ole ihan se ja sama, mihinkä sä meet, että nämä ominaisuudet tulee susta esille. Koska tavallaan silloin me vaaditaan myös niiltä, jotka meitä valmentaa, jotka meitä tukee, niin me vaaditaan tavallaan sitä, että niiden ihmisten pitää niinku vilpittömästi tukea meitä niin, että ne tulee tekemään asioita käsi kädessä, esimerkiksi sillä osa-alueella, missä sulla on heikkouksia, niin me mennäänkin tekemään niitä asioita yhdessä. Esimerkiksi se, mistä mulle itselle tuli vahvuus, on se, että mä voin mennä ihan suoraan tonne, lähteä niinku ovesta ulos, painella ihan mihin vaan, kahvilaan, kauppaan. Ja mä voin siellä kohdata ihmisiä, mä voin saada hyviä kohtaamisia ja hyviä kontakteja vaan sillä, että mä menen vaikka tonne omppuun, kahvilaan, kauppaan. Ja tavallaan mä osaan vaistuta, että minkälaisen ihmisen mä voin pysäyttää, mä voin jutella ja siitä päästään niinku myös eteenpäin. Ja tää on tavallaan niinku semmoinen esimerkiksi yksi niinku lahjakkuus, missä mulla itsellä on tullut heikkoudesta vahvuus. En mä aikaisemmin pystynyt menee, mä oon ollut sen verran ujo ja arka, niin pystynyt menee tavallaan valitseen ihmisiä, että ne pysähtyy ja ne kuuntelee. Ja itse asiassa siinä hetkessä niin tavallaan he haluaa niin kun itse asiassa viettää mun kanssa aikaa ja kuunnella, että hei, mitä mulla on niin kun sanottavaa. Et tässä esimerkiksi voin kertoa niin kun eräästä tilanteesta, esimerkiksi Espoon kierrätyskeskuksessa, missä mä olin katsomassa golfmailoja ja siinä oli toinen nuorempi kaveri katsomassa niitä mailoja. Mä juttelin sen kanssa hetken aikaa noin vinkkejä niistä golfmailoista. Sitten hetken päästä mä kerroin niinku verkostomarkkinoinnista ja siitä, että mitä se tuo elämään. Se kaveri alkoi niinku mulle tavallaan niinku suosittelee itsensä ja kertoo vähän niinku CVtä, että joo, että hän on tällä hetkellä niinku linja-autokuljettaja, hän on taksikuski ja kyllähän itse asiassa hän on tosi sosiaalinen, hän tulee itse asiassa ihmisten kanssa tosi hyvin niinku toimeen ja toi voisi olla niinku hänellekin sopiva juttu ja tavallaan vaikka hänen niinku tavallaan seurustelukumppani tuli siihen ja sanoi, että hei, et voitaisiko me lähteä, niin tämä nuori kaveri sanoi itse, että hei, mulla on tässä nyt tärkeä juttu, mä haluan jutella ton kaverin kanssa nämä asiat niinku selväksi ja katsoa, että mitä tästä syntyy. Niin tää on tavallaan se, että mä haluan sanoa sulle, että silloin kun sä oot sinut itses kanssa, silloin kun sä uskot täysillä niihin asioihin, mitä sä oot tekemässä, sä uskot siihen, että sä oot antamassa jonkun hyvän kiertää. Sä oot niin sanotusti itsellesi myynyt sen ja sä oot nähnyt sen käytännössä, että tää toimii, nämä ihmiset toimii oikein, palkkiojärjestelmä toimii oikein. Tämä kokonaisuus 100% toimii niin, että mä voin sanoa kenelle tahansa, että hei vitsi, tää on hieno paketti. Sä voit kokeilla, että olisiko tässä niin sulle itselle ideaa, että toimisiko tää sun elämässä. Olisiko tässä semmoinen kokonaisuus, että tavallaan sä niin ihmisenä voisit niin iloita siitä, että sä pääsisit kohti niin taloudellista vapautta, ajallista vapautta, voisit löytää kivoja ihmisiä, voisit niin löytää mahdollisuuden esimerkiksi sun rakkaan kanssa tehdä niin liiketoimintaa yhdessä niin, että se on helppoa, se on luovaa ja se palkitsee mielettömän hienolla tavalla. Mutta mä haluan niin muistuttaa sua siitä, että tavallaan kun otsikkona on se, että töitä tarjolla, niin kyse on siitä, että me ei tulla ottaa tähän meidän tiimiin ketä tahansa, vaan niillä ihmisillä, niissä on tietty kriteeri, koska me halutaan niin nähdä se, että ne ihmiset, jotka meidän kautta tulee tekemään näitä asioita, niin todella niiden tulee niin mahtua siihen tiettyyn muottiin, joka oli se, että ihmisillä on asennekunnossa, he haluaa itse kasvaa, he haluaa itse nähdä itsensä vähän niin kuin peilistä, että hei, mitä mä oon ihmisenä, mitkä on mun hyvät ja huonot puolet, minkälaisten ihmisten kanssa mä tuun toimeen, minkälaisten ihmisten kanssa mä en tule toimeen. Ja tavallaan me nähdään se, että silloin kun me ollaan rehellisiä, silloin kun me ollaan sinut itsemme kanssa,
niin me saadaan niin kuin semmoinen kokonaisuus yhdessä aikaiseksi, että itse asiassa meillä ei ole mitään heikkoa lenkkiä. Koska silloin kun sä tiedät, kenen kanssa tuut toimeen, niin silloin sä tiedät myös sen, kenen kanssa sä et tuu toimeen. Ja jos me nähdään tavallaan ja kohdataan semmoinen henkilö, joka vaikka on niin kuin sun joku hyvä tavallaan niin kuin liiketuttu tai harrastustuttu tai joku semmoinen ihminen, missä sä näet kuitenkin potentiaalia tähän niin kuin liiketoimintaan, mutta sä tiedät, että sä et ole se henkilö, jonka tulisi sille kertoa se, niin se on vaan rehellisyyttä ja se on vahvuutta, koska meillä on sitten tiimi takana, meillä on ihmisiä, jotka taas tulee sen tyyppisen ihmisen kanssa toimiin, ja tää on niinku se vahvuus. Silloin kun sä tiedät sen sun oman kokoisen paikan, tämmöisten ihmisten kanssa mä voin toimia tällä tavalla, tää on niinku se mulle sopiva tapa tehdä asioita, niin tavallaan silloin kun sä näet jossain ihmisessä potentiaalia, mutta sä tiedät, että sä et tavallaan ole oikea ihminen sille kertoo, niin okei, sit haetaan meidän tiimistä semmonen kaveri, joka on juuri oikea henkilö kertoo sille ihmiselle. Ja jos sä mietit mitä tahansa myyntityötä tässä maailmassa, mä en ainakaan tällä hetkellä tiedä yhtään niin kuin yritystä, joka hyödyntää tämmöistä konseptia omassa myyntityössä, että itse asiassa meidän ei tarvitse kaikkien ihmisten kanssa tulla toimeen, meidän ei tarvitse pystyä niin kuin eskimoille myymään jäätelöä tai jääkuutioita, se ei ole se juttu, vaan juttu on se, että sä oot sinut itses kanssa, sä oot sinut sen kanssa, että tavallaan niin kun sulle riittää se, että sä ymmärrät, että missä on sun vahvuudet. Ja tavallaan yhdessä haetaan ja vahvistetaan sun heikkouksia sen verran, että sä tuut pärjään ja tekemään asioita yksin tai yhdessä, mutta niin, että sä saat toimia sillä osa-alueella, missä sä oot vahvimmillaan, mikä on niinku sulle helppoa, mikä on sulle luonnollista. Ja mitenkä sä haluaisit tehdä asioita. Ja kun sä niinku mietit tavallaan niinku esimerkiksi mua, silloin kun mä tavallaan tein mun kirjan, Täydellisen rakkauden evankeliumikirjan, joka itse asiassa on elämänkertakirja, niin tavallaan silloin kun se kirja tuli painosta ulos, mä painelin sen kirjan kanssa tuo ja mä halusin vilpittömästi kohdata ihmisiä, niin mieti 1 kuukauden ajan 3-9 ihmistä tuli mun luokse, jotka pysähtyi, jotka kuunteli, jotka otti joko kirjan vastaan tai osti sen ja jotka oli tosi onnellisia siitä, että se oli saanut kohdata mut. Ja tavallaan tämä ihan sama konsepti toimii Zinzino-verkostomarkkinointikonseptissa. Me voidaan yhdessä ja tavallaan niin kuin sä voit päästä siihen samaan leveliin. Me voidaan yhdessä mennä omppuun, me voidaan mennä selloon, me voidaan mennä Talin keilahallille, me voidaan mennä ihan mihin tahansa. Mutta tavallaan me voidaan mennä sinne ja me voidaan löytää sieltä ihmisiä, jotka tulee pysähtyä, jotka tulee olemaan kiitollisia siitä, että me ollaan heidät huomioitu, me ollaan heidän kanssaan, jutellaan ja me halutaan niihin siellä hyvää. Mutta se, että koska mä itse on Golf Pro, niin mä tiedän sen ja sen takia tää video tehdään, että tavallaan se ei ole ihan se ja sama, miten näitä asioita tehdään, vaan on kyse siitä, että meidän pitää tehdä näitä asioita oikealla tavalla. Meidän pitää tehdä niitä oikeiden ihmisten kanssa. Ja mä toivon, että sä itse osaat niinku vaistota ja valita sen, kenen kanssa haluat tehdä tätä Zinzino-liiketoimintaa, ketä ihmisiä sä haluat sun lähelle, että tavallaan se sun potentiaali, sä löydät sen oman luovan tavan tehdä asioita. Ja ne mitä sä oot ajatellut, että on sun heikkouksia, että sä löydät oikeita ihmisiä sun lähelle, että itse asiassa niistä heikkouksista tulee pikkuhiljaa vahvuuksia ja tavallaan sä näet, että okei, nyt tää paketti toimii semmosena kokonaisuutena, että sä voit tehdä siitä ihan missä tahansa. Meet sä selloa, omppuu, mihin tahansa sä sit meekin, tavallaan se on sun mukana. Ja sä itse niin kun nautit siitä, että sun ei tarvitse tavallaan niin kuin jättää tätä kokonaisuutta ulkopuolelle sen takia, nyt mä menen harrastuksiin, nyt mä menen kauppaan. Ei, vaan kaikkialla mihin sä meet, niin tavallaan sä tajuat, että hei, sulla on jotain hyvää, mitä sä voit viedä. Sulla on itse asiassa semmoinen paketti, mikä voi tehdä ihmisten unelmista totta.
koska tämän konseptin kautta ne voi päästä ihmisenä ihan uudelle tasolle, ne voi löytää todellisia ystäviä lähelle, jotka toivoo vaan niille hyvää, menestystä ja jotka auttaa siitä, että ne pääsee oikeasti käytännössä eteenpäin ja jotka auttaa siinä, mikä on yritysmaailmassa ihan uskomatonta, auttaa siinä, että se asia tehdään niin luovasti, niin persoonallisesti ja voisiko sanoa niin tyylikkäästi, että se on just sen ihmisen näköinen. Se ei ole mitään semmoista hokemista, se ei ole mitään matkimista, vaan se on täysin persoonallista, se on täysin semmoista, että sä oot täysin sinut itses kanssa, sä oot täysin sinut sen kanssa, miten sä toimit. Ja tavallaan se, että sä oot saanut rohkaisua, sä oot saanut innostusta, sä oot saanut kannustusta, sä oot saanut oikeita esimerkkejä, niin sä oot itsekin päässyt onnistumaan. Sä oot tavallaan niin kuin se, mitä ehkä sä ajattelet tällä hetkellä, että tavallaan mitä sä haluaisit olla, niin mä suosittelen, että sä tavallaan niin kuin mietit sitä, mihin sä haluaisit kasvaa ihmisenä, miten sä haluaisit pystyä toimimaan. Tuu kertoo se meille, jutellaan siitä yhdessä, istutaan alas, tehdään asioita joko meidän kanssa tai sitten muiden meidän tiimiläisten kanssa. Mutta se, että meillä on jo olemassa niin hieno porukka, että mikä ikinä on se sun luova unelma tehdä tätä liiketoimintaa ja suositella ihmisille tätä eteenpäin, niin meillä on olemassa ihmiset joka ikiseen palapelin palaseen tekee asioita oikein. Ja tavallaan niin kuin mulle ja meidän Sirjan tiimiin, niin tavallaan sä voit soittaa esimerkiksi tavallaan mun kännykkänumero on 050 3640 363. Ja tavallaan kun oli otsakkeena töitä tarjolla, niin me voidaan istua alas, me voidaan istua kahvilaan. Ja tavallaan mä toivon, koska tavallaan se mitä me nähdään niin kuin ihmisistä, me ollaan molemmat myynnin ammattilaisia, me ollaan molemmat tehty niin kuin rekrytointia ja niin kuin valmennusta. Ja mä sanon sulle suoraan tavallaan sen, että kun sä tuut meidän luokse, niin tavallaan me ei tarvita sua ansioluetteloa, vaan me tarvitaan se, että sä oot tosissaan, sä oot rehellinen ja sä juttelet asioista suoraan, koska meille sun on ihan turha tulla heittää mitään niin kuin valkoisia valheita siitä, mitä normaalisti työpaikkahaastattelussa tehdään. Että joo, että mä teen tuommoista myyntitöitä ja mä tsemppasin ja mä tein noin. Se ei toimi meidän kanssa. Meillä on ihan turha tulla heittää tavallaan jotain semmoista, mitä sä luulet, että me halutaan kuulla. Koska me ollaan ihmisenä sen ikäisiä, me ollaan ihmisenä sillä tasolla, että me nähdään ihmisten lävitte, me nähdään ihmisten sydämen asenne. Joten älä ole feikki, koska sä jäät siitä kiinni saman tein. Ainoa mitä sä voit olla aito. Ja tavallaan sun ansioluettelolla sinällään niin kuin mitään merkitystä. Meillä kaikilla on tausta, mistä me tullaan. Tärkeintä on se, mitä kohti sä haluat olla menossa, mitä sä haluat niin kuin olla tekemässä. Ja tavallaan niin kuin se, että sä niin kuin voit tavallaan niin kuin miettiä siitä, että onko sulla vilpitön tahto auttaa ihmisiä, antaa niille menestystä, koska semmoisia ihmisiä me halutaan kutsua niin kuin meidän tiimiin töihin, jotka haluaa tehdä muista menestyjiä. Ja tavallaan siinä on se hauska paradoksi, että silloin jos sä osaat tehdä muista ihmisistä menestyjiä, niin bingo, susta tulee itsestä tähti ja timantti. Koska vaan niin se tapahtuu, että sä vilpittömästi haluat, että muut ihmiset onnistuu, ne löytää oman luovan tapan tehdä asioita. Ja sitä kautta sen jälkeen, kun me ollaan autettu niitä oikealla tavalla, ne on päässyt ihan uudelle tasolle elämässä, ne on päässyt uudelle tasolle ihmisenä, ne on päässyt uudelle tasolle heidän taloudessaan. Sitä kautta sä automaattisesti oot kuitenkin heidän yläpuolellaan ja sä saat sun omaan kirstuun, sun omaan talouteen semmoisen niin kuin taloudellisen vapauden, että sun ei tarvi miettiä rahaa, kun sä menet kauppaan. Sun ei tarvi miettiä, että miksi noi kaikki muut ajaa hienolla autolla ja mulla on tämmönen. Vaan tavallaan myös sitä kautta pikkuhiljaa kaikki ne unelmat, että sulla on se talouspuoli kunnossa ja sulla on sen verran niin kuin hilloa, että sä jopa voit sitä
tavallaan pistää meneen, sä voit tehdä hyvän tekeväisyyttä, sä voit auttaa ihmisiä, sä voit tukea ihmisiä, niin näin se niin kuin mahdollistuu. Me ollaan itse matkalla tätä kohti. Me tullaan itse joka tapauksessa tekemään tästä totta. Ja tavallaan mä toivon, että sä itse niin kuin mietit sitä, että minkä takia sä tarvitset sun omaan elämään elämän muutoksen. Koska se, mistä tässä on kyse, on se, että sä oot tekemässä sun omaan elämään elämän muutosta oikeiden ihmisten kanssa. Ja sen takia ensimmäinen asia, mikä tähän videoon sanottiin, on se, mikä meistä löytyy, on se, että meitä ei pätkääkään haittaa se, vaikka sä saisit enemmän rahaa, vaikka tavallaan sä saisit enemmän niin kuin vaikka tilaisuuksia niin kuin puhua ja menestyä, onnistua, tehdä kirjoja, tehdä ihan mitä tahansa. Taivas olkoon sulle kattona kaikelle sille hyvälle, mitä sulle voi tulla. Ja tavallaan me tiedetään niin kuin se, että mitä useampaa ihmistä me voidaan itse auttaa, että ne pääsee siihen potentiaaliin, ne on siinä itsensä kanssa, ne on löytänyt luovan tavan tehdä asioita niin, että se on niin kuin nautinto tehdä. Se ei ole vaikeeta, se ei ole raskasta, vaan vitsi se on hienoa, se on mieletöntä kohdata ihmisiä sillä lailla, että hei, mulla on kuule semmoinen asia tässä mun mukana, että mä voin auttaa, että sä pääset ihmisenä eri levelille. Mä voin auttaa, että sun taloudelliset vaikeudet selviää. Mä voin auttaa, että ne unelmat, joita sulla on sydämessä, että ne alkaakin tuleen todeksi. Mutta tavallaan silloin, kun me ollaan valitsemassa niitä ihmisiä, niin meidän pitää tietää, mitä niistä ihmisistä pitää löytyä, että se on mahdollista. Ja tähän viimeiseksi mä haluan sanoa yhden semmoisen symbolisen niin kuin kuvauksen, mikä tästä kertoo. Mä olin kerran yhdessä ystävällä kylässä, sinne tuli pianovirittäjä. Ja se viritti viimeisen päälle sen pianon semmoiseen kuntoon, että se oli ihan niin kuin täydellinen. Ja sitten se sanoi, että hän ottaa itse semmoisia ihmisiä niin kuin pianonsoiton niin kuin oppilaaksi, jotka on menossa eteenpäin, jotka laittaa itsensä likkoon, jotka kehittyy, jotka pääsee eteenpäin. Ja hän ei edes ota sellaisia ihmisiä oppilaaksi, jotka pysyy samalla tasolla eikä kehity. Sama juttu on meillä. Jos sä haluat kehittyä, jos sä haluat päästä eteenpäin, ota meihin yhteyttä, tule meidän luokse, mennään yhdessä eteenpäin. Mutta jos sä haluat jäädä samalle niin kuin levelille, jos sä haluat niin kuin jäädä itsesääliin, jos sä haluat sanoa, että tavallaan niin kuin sä oot jo syystä tai toisesta elämän tai elämän vaikeuksia niin kuin vankilassa, älä tuu silloin meidän luokse. Ja valitse oikein. Morjes!